Tässä seinässä näkyy tällainen osittain turmeltu kilpi, jonka olin Pekka Luukkolan kanssa tänne kiinnittämässä, mutta sehän joutui sitten täkäläisten vihaamaksi koko kilpi, ja ne on siitä aivan tämän venäläisen osan, joka oli tämän kilven alapuolella, ne on riistäneet sen pois ja yrittäneet tuhota sitten tätä suomen kielestäkin osaa. Siinähän lukee, että tässä Korsussa sijaitsi jalkaväkirykmentti 15 esikunta talvisodan aikana. Laatan pystyttivät rykmentin aseveljet kunnioittaakseen Summan taisteluissa kaatuneiden sotilaiden muistoa Korsuun osuneen täysosuman johdosta. Ja heille on tässä pystytetty nyt tämä risti. Ja me aikoinaan me toimitimme sinne tällaisen messinkilaatan, mutta senhän on täkäläiset yksityisyrittäjät vieneet mukanaan. Ja nyt meillä on tässä toinen, jonka aiomme tällä hetkellä sinne uudelleen kiinni. Suuressa aarteen etsiä innossaan niin kaivaneet koko tämän Kalvolanpoikain Korsun pohjia myöten puhtaaksi. Ja saalis, mitä sieltä on sitten saaneet, niin sehän nyt ei ole kovin erinomaista. Siellä on vanha kaasunaamarin maski ja sitten konepistoolin lipas näyttää olevan ja rinkan rautoja. Että kyllähän niille aika runsaasti on sitä vaivanpalkkaa sitten tullut. Mutta sekään ei ole kelvannut. Tämän linnakkeen taakse juutui venäläinen hyökkäysvaunu T-28, jota sitten lähemmin tutkittaessa sieltä löydettiin suunnaton määrä kirjeitä. Ja siitä syystä sitten tällainen vaunutyyppi sai nimensä, sitä ryhdyttiin kutsumaan nimellä postjuna. Ilmittömästi, että ei sekään sitten pannaan riittävä määrä. Tämä on jotain messinkin ja minkä sekoitusta? Kulla. Niin vähintään juu. Jos on se ventuuvan kultainen sydän. Niin. Näin jumalauta, täällä on tehty paljon töitä. Tiedätkö? Täällähän on ihan kaikki paikat avattu. Mitä sä luulet, että ne etsii täällä? Niin. Niin niitähän nyt ei ainakaan vainajia kannata etsiä. Ei niissähän ole kuin luut jäljellä. Mutta nähtävästi niitä kiinnostaa, jos olisi jotain aseita esimerkiksi. Jäänyt tonne kuivaan paikkaan jonnekin. Niin se nyt on semmoinen kiinnostava. Mutta en usko, että mitään muuta.